Viime viikolla julkaistiin uutinen, jossa kerrottiin, että me suomalaiset olemme kärkipäässä, mitä tulee eri kansojen onnellisuuteen Euroopassa. Se oli taas erittäin hyvä tieto, että me suomalaiset koemme, että meillä asiat keskimäärin ottaen on paremmin kuin muilla. Ja keskeinen osa sitä selitystä oli se, että meillä yhteiskunta toimii. Meillä asiat hoidetaan hyvin ja vaikka on tietysti ongelmiakin, niin paljon on tyytyväisyyttä siihen, millaista on elää Suomen maassa. Me haluamme kirkossa edelleenkin tehdä työtä yhteisen hyvän eteen ja rakentaa tätä meidän maatamme ja pyytää sille siunausta. Ja tahdon vielä, että hiljennymme rukoukseen. Kaikkivaltias ikuinen Jumala, sinä olet asettanut meidät viljelemään ja varjelemaan tätä kaunista maata. Auta meitä käyttämään oikein lahjojasi, niin että voisimme nauttia yhdessä tulevien sukupolvien kanssa puhtaasta maasta, vedestä ja ilmasta. Täytä meidät rauhan, yksimielisyyden ja rakkauden hengellä. Varjele kateudelta, katkeruudelta ja vihalta. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.